tässä vuosikymmenen aikana. Mutta tänään uusista lukutaidoista ja olen Sara Sintonen, tulen Helsingin yliopiston kasvatustieteellisestä tiedekunnasta. Ja meillä on tosiaan siellä monta erilaista opintosuuntaa ja tällä hetkellä mä toimin itse varhaiskasvatuksen opettajakoulutuksen parissa ja myös vastuuhenkilönä vedän sitä opintosuuntaa. Ja juuri tuossa palaverasin äsken kokousta, niin sen takia ei ollut mahdollista kuunnella tämän seminaaripäivän alkuja, mutta teillä on ollut siellä kiinnostavaa alustusta Turun suunnalta, näin ymmärsin ohjelmasta, niin toivottavasti tämä vain edelleen tukee sitten sitä ja luotaa katsetta sinne varhaiskasvatukseen. Mä oon asiaa tosi paljon pohtinut ja miettinyt ja voi sanoa, että mulla on semmoinen parinkymmenen vuoden historia tämän tematiikan ympärillä ja totta kai se ymmärrätte ja uskotte, kuinka paljon se asia on tavallaan digitalisoitunut myös tässä matkan varrella, että uudet lukutaidot näyttäytyy ennen kaikkea mulle jotenkin siinä tekstimaisema laajentumana, jota ovat edesauttaneet näiden niin kuin erilaisten digitaalisten ja varsinkin mobiilisti ja sitten jotenkin semmoista myös ei todellisuutta toteuttavaa teknologiaa, niin sen lisääntynyt määrä ja huikea nousu, se herättää niin kuin tutkijana monia kiinnostavia kysymyksiä, joitain myös semmoisia näkymiä, että ollaanko me ihan varmoja kehityssuunnasta. Se herättää opettajakouluttajana mun mielestä monia kysymyksiä, että tilanteet ei ole aina niin mustavalkoisia kuin se ehkä sen esiin tulevan keskustelun ja asenteen myötä näyttää. Ja sitten tämä herättää tietysti ihan yleensä yhteiskunnan kansalaisena aikuisena minusta paljon kysymyksiä ja avaa niin kuin tosi tosi mielenkiintoisia näkymiä ja potentiaalia on paljon, mutta meidän pitää osata jotenkin se valjastaa nyt tosi viisaasti ja järkevästi. Näissä aloituskuvissa on erilaisista hankkeista ja projekteista ja tekemisistä matkan varrelta mukaan tarttunutta. Ja kyllä tämä jo kirjo, jossa on tehty varjokuva-animaatio tai sitten niin kuin lasten esityksessä heijastettu heidän ihan tämmöisiä klassisia hiilipiirroksia, skannattuna, digitoituna seinälle katseltavaksi tai sitten tehdään omia musa-äänityksiä kolistelemalla ja rapistelemalla kaikenmaisia erilaisia pintoja ja tutkimalla niitä tai valomaalataan pienten kanssa ja vähän isompiinkin tai ihan sitten tämmöiset pelilliset oppimis- ja opetuskäyttöön tarkoitetut sovellukset kiinnostaa. Tai sitten myös se kysymys, että kuinka pienestä, mistä alkaa ja missä määrin nämä klassiset, varsinkin tuolta mediakasvatuksen kautta esiin nousevat kysymykset. Mutta tämä tämmöisenä niin kuin kollaasina myös sikäli, että toivottavasti innostaa teitä ajattelemaan myös lasta niin kuin ilmaisevana omia ajatuksia, omia tarinoitaan, omia näkemyksiään tuottavana ja niistä kertovana ja halukkaana jakaa toisten kanssa niin kuin olentona, eikä niinkään, että jotenkin meillä olisi aina kauhean valmiit sapluunat tai polut, mitä pitkin kuljetaan ja viedään niitä lapsia. Että mua esimerkiksi kiinnostelee ihan hirmuisesti tutkijana se, että mitä on se lasten oma media tuottaminen niin kuin uusien lukutaitojen viitekehyksessä ehkä tämmöistä luovuuden näkökulmasta. Ja onhan ihan selvä, että siitä on meillä tutkimustietoa hirveän vähän vielä ja koko maailman niin kuin skaalassa katsoen tarvittaisiin lisää. Eli laitoin tähän ensimmäiseen diaan muutamia tämmöisiä näkökulmia, joita halusin nostaa teidän kanssa, että voitaisiin ihan, jos jää hieman aikaa, niin Leena varmasti vähän sitten kelloa minulle vihjaat, jos meinaan lipsuilla, että jäisi jokunen keskustelukysymyskin tuohon loppuun, niin olisi ihana kuulla, mitä te ajattelette. Myös sellainen lasten itse tuotetun digitaalisen sisällön, siihen liittyvä kaikki monet kulttuuriset näkökulmat ja ulottuvuudet, niin sen tallentaminen on niin kuin aika vielä lapsen kengissä, että meillä myös, me eletään myös semmoista kulttuurista aikaa, jossa meiltä vaan valuu niin kuin nyt käsistä ja
ohi myös paljon asioita. Ja se on ihan selvä, ei kukaan pysty kaikkea eikä mikään systeemi tai järjestelmä instituutio tallentamaan, mutta se kertoo myös siitä, että se lasten itse niin kuin tekemä ja oman tekemisen kautta siihen kulttuuriseen niin kuin maisemaan osallistuminen, niin se ei ollut ehkä sitä kiinnostavinta juttua tai se ei ollut jotenkin semmoinen, että sitä olisi pysähdytty kauhean kollektiivisesti miettimään, koska sitä ei tosiaan edes systemaattisesti niin kuin kerätä talteen. Sitten on ihan selvä, ja tätä jo osoittaa moni tutkimuskin tänä päivänä, että kyllä vaan meidän aikuisten niin kuin tietoa ja ymmärrystä ja osaamista on tuettava. Että ei voi vaan ajatella, että uudet lukutaidot valuu sinne nyt käytännön arkeen. Eli tällaisilla tapahtumilla ja keskustelutilaisuuksilla, täydennyskoulutuksilla on ihan äärimmäisen arvokas paikka ja myös sitten niin kuin sitä osaamisen jakamista siellä niin kuin toimijoiden kesken, että se olisi tosi tärkeää, koska sillä myös niin kuin ehkäistään ja niin kuin torpedoidaan sellaiset uskomuksiin ja väärin käsityksiin perustuvat tiedot ja niin kuin sellainen tiedon levittäminen, joka on sitten ihan turhaa, että viittaan just semmoiseen lähinnä aika mustavalkoiseen keskusteluun ja ajattelutapaan, että uudet lukutaidot, lasten digitaalisten medialaitteiden käyttö ja varsinkin se oma osallisuus, tekeminen, tuottaminen, niin se ei ole niin kuin joko tai kysymys. Se ei ole haluamiskysymys, että opettajana sitä toteutan tai en tai muun henkilöstön toimesta, vaikka varhaiskasvatuksessa. Että se ei ole tosiaan valintakysymys. Että meillä on ihan vasulähtöiset niin kuin periaatteet asioille ja nyt tämä uudet lukutaidot kokonaisuus avaa mun mielestä tosi hienosti kaikilta niin kuin kolmelta osin tätä maailmaa, että mitä se voisi tarkoittaa ja mitä se tuo siihen pedagogiikkaan, mitä se tuo niin kuin siihen käytäntöön. Ja koska on kyse isoista, tosi laajoista teemoista ja asioista, ilmiöistä, niin on ihan selvää, että yksi yksittäinen henkilö tai toimija ei niin kuin ratko kaikkea. Eli yhteistyössä olisi tosi paljon nyt voimaa. Sitten on kiinnostavaa pohtia, että mihin tämä koko niin kuin voisi ajatella tälleen laajemmin digitaalisen kulttuurin ja teknologian ja niin kuin dataistuvan maailman kehitys on mennyt ja menossa. Mä jossakin mielen määrin toivoisin, että meillä olisi niin kuin myös syvällisempää keskustelua käytäisi jotenkin tästä alati kaupallistuvasta ja lapsuuteen ja lapsen toimintaan ja arkeen ja vaikka niin kuin leikkikulttuureihin lelujen kautta lomittuvasta kaupallisesta maailmasta ja myös sitten lapsiin suoraan kohdistuvasta kaupallisesta toiminnasta. Myös sitten jotenkin siitä niin kuin aika osin markkinavetoisesta logiikasta, mikä niin kuin vanhempien suuntaan indikoi, että tämä on nyt jotenkin tärkeää tai in tai tosi niin kuin tarpeen, että meillä olisi sitten myös mahdollisuus keskustella ja punnita ja miettiä ja kaikki ei varmaan tässä ajassa niin kuin yksisilmäisesti voi katsoa yhteen suuntaan, että on myös niitä vaihtoehtoisia toteuttamismalleja ja ratkaisuja, niin kuin kun ne on hyvin perusteltuja, niin mahdollisuus toteuttaa. Minusta on esimerkiksi tosi mielenkiintoista ollut seurata, mitkä on aina vuosittain niin maailmalla ja sitten meilläkin niin myydyimpiä ikään kuin vaikka lelutuotteita tai pelejä tai näin, niin sekin jo kertoo jotakin siitä ajattelusta ja ilmapiiristä. Ja tietenkin aina se jotenkin se huoli, että me ei mentäisi kohti jotenkin epätasa-arvoistavaa maailmaa ja varhaiskasvatusta, vaan että huolehdittaisiin just siitä, että jos puhutaan uusista lukutaidoista, niin et ne ei missään nimessä jäisi jotenkin harvojen etuoikeukseksi tai lähes elitistiseksi kulttuurin muodoksi, vaan että on yhdenvertaiset mahdollisuudet kaikkien niin kuin digitaalisen osallisuuden tukemiseen. Ja myös pidän tosi tärkeänä ja ihan lasten perusoikeuksiin kuuluvana asiana tämä oman äänen löytämisen ja esiin tuomisen mahdollisuus jo ihan pienestä pitäen. No mitäs tämä kaikki sitten voisi niinku tarkoittaa jollakin tasolla, niin tätä multa usein kysytään, että olisiko mulla ihan konkreettista vaikka listaa tai tämmöistä niinku, luetteloa, että tehdään tätä, niin sitten mä usein vastaan, että aika mahdoton sanoa,
sinänsä tietenkin, että tapauskohtaisesti, ryhmäkohtaisesti ja niin kuin vallitsevaan toimintakulttuuriin soveltaen ja sovittaen, mutta että kokonaan ei voi sanoa esimerkiksi tällä digitaalisen teknologian käytölle lasten kanssa tai pienten lasten kanssa, jossa ajattelisin tällä hetkellä, ja tämä perustuu ihan mun tähän pitkään kokemukseen ja sitten alan tutkimustietoon, niin et ainakin jossain määrin sellainen, että lapsi pääsee itse vaikka tuottamaan digikuvia tai tekemään ja ehkä niitä vähän käsittelemään. Eli alkaa muodostua varhain jo se käsitys, että sisältö on jonkun tuottamaa, sitä voi muokata, sitä voi vähän niin kuin ohjata johonkin suuntaan sen muokkauksen myötä. Eli esimerkiksi jo pelkästään on joskus ollut ihana havainnoida sellaisia tavallaan tilanteita, missä lapsi oivaltaa, että kuvaa niin kuin tavallaan syvyyssuunnassa zoomaamalla, että siihen tuleekin ihan eri siitä voi tulla aivan erilainen tai siitä syntyy täysin eri tulkinta tai pelkästään sen värisävyjä muokkaamalla. Nämähän ei vaadi sinänsä mitään muuta ihmeellistä laitteistoa kuin esimerkiksi ihan mobiililaitteellakin peruskuvan käsittelyominaisuuksilla pystyy tekemään jo tosi paljon, pelkästään jo kuvien tosiaan rajaaminen tai näin. No sitten ääni on ihan älyttömän kiinnostava modaliteetti, koska äänellä on taas toisenlainen kytkös suoraan niin kuin kehollisesti meihin ja vaikka ajatellaan tunne-elämää ja tunteita tai liikettä rytmiikan kautta ja tämmöisiä, niin olisi ihan mahtavaa, että voi myös itse niin kuin päästä sitä kokeilemaan, että miten se ääni tallentuu ja mitä sille voi tehdä ja miten sitä voi käsitellä. Ja mulla onkin tuolla, tai että netistäkin varmaan löydätte ihan googlettamalla niin tämmöisiä myös niin kuin äänitaiteeseen kannustavia matskuja, mitä lasten kanssa kannattaa kokeilla. Mutta sitten mä oon oikein poldannut materiaaliset kokeilut. Musta on ihan tosi tärkeää ajatella myös niin, että kuitenkin sen lapsen kasvu- ja kehityksen kannalta niin kaikki semmoinen tunteminen, aistiminen monipuolisesti niin kuin on äärimmäisen tärkeää, eikä kukaan varmasti ajattele täällä, että uudet lukutaidot tarkoittaa automaattisesti jotain digitalisoitua varhaiskasvatusta, vaan että ihan se, mitä siellä on perinteisesti ikään kuin ja vuosikymmeniä tehty, niin hyödynnetty käsillä tekemistä ja kehollista ilmaisua, aistimista ja niin edelleen, mutta sinne voi aina liittää jonkun digitaalisen niin kuin elementin mukaan tai sitä kokeilua tai tapahtumaa voi tallentaa tai sitten siitä voi niin kuin ottaa lisäulottuvuuden, että tuossa on kohta yksi sellainen kuva, mikä ehkä havainnollistaa viestiä, mitä mä tällä tarkoitan niin paremmin. Että päinvastoin, mitä enemmän näitä uusia lukutaitoja lähdetään pohtimaan tämän digiteknologian käytön kautta, niin mulla on sellainen käsitys, että parhaimmillaan se laajentaa myös sitä muuta materiaalista maailmaa. Sitten on ollut päässyt ihan joissakin tilanteissa jo näihin meidän opettajakoulutettavien opintojen kautta näkemään eri kursseilla ja sitten tuolla kenttäharjoitteluelämässä, kuinka varsinkin nyt näin korona-aikana, pandemia-aikakautena tämmöinen erilaisten etäyhteyksien ottaminen vaikka ryhmästä toiseen ryhmään, jopa yhden talon sisällä niin kuin erässä tapauksessa, niin pienten ryhmän opettaja kertoo, että ei he koskaan ole vieraillut siellä toisessa päässä taloa, kun sinne on pitkä matka ja se tuntuu arveluttavalta niin kuin pienten mielessä, niin sitten oli otettu etällä yhteyttä ja ensin järjestetty tämmöisiä leikkitreffejä ja satutreffejä ja sitten mentiin lopulta siellä ihan kylään käymään, niin se oli jotenkin aivan kertakaikkisen niin kuin hurmaavia tarinoita. No sitten vähän isompien, mä en tietoisesti ole laittanut tähän, että 0-jonkun vuotiaan kanssa ja sitten ja näin ja mitään määriä, vaan yritän kannustaa teitä sillä lailla itsekin jotenkin luovasti ja rohkeasti ajattelemaan, että mitkä on ne mahdollisuudet ja niin kuin ikään kuin sen monipuolistamisen tavat, koska siitä on myös kyse, että me otetaan vastaan se laajentunut tekstimaailma ja tekstiympäristö ja osataan toimia ja ottaa siitä niin kuin irti kaikki paras mahdollinen. Niin siksi olen laittanut tähän, että pienet ja isommat. Niin sitten voisi olla myös tämmöistä ihan lähteä vähän niin kuin pidempikestoiseen
toimintaa, mitä varmasti olette tehnyt, tuottanut animaatioita lasten kanssa tai antanut heille mahdollisuuden vaikka sarjalla stillkuvia kertoa, että vaikka pelkästään jo sarja stillkuvia ja siihen oma puhuttu kerronta päälle, se on ihan loistava tekninen juttu toteuttaa ja niitä on kiinnostava katsella ja kuunnella ja ihmetellä. Tai sitten on erilaisia omien kirjateosten kollaasien tekoalustoja ynnä muuta. Ja että se tulisi tosiaan, että samaankin ilmiön tai teeman käsittelyyn sopii mun mielestä tosi hienosti erilaiset niin kuin tavat tuottaa sisältöä. Että muistan, että taitaa olla siellä Helsingin kaupungin oivalluksia hankkeen, jotka on nyt jo takanapäin hankkeet, niin sivuilla, jotka varmaan on vielä olemassa, niin myös esimerkiksi tämmöisiä esimerkkejä, että samaa tarinaa on käsitelty niin kuin analogisesti, digitaalisesti monin eri tavoin ja tuotu siihen niin kuin lisää ulottuvuuksia aina sitten sen, että se ei tarvitse olla aina niin, että nyt niin kuin miettii jotenkin se tekstityyppi edellä tai väline edellä, että mitäs tällä voisi tehdä, vaan että nimenomaan rikastuttaa sitä samaa tekemistä. Eli tuo tavallaan ne uudet lukutaidot sinne ilmiöön, eikä niin päin, että miettii, että apua, että nyt nämä uudet lukutaidot pitäisi ottaa haltuun ja mitäs kaikkea tänne kuuluu. Ja sitten ennen kaikkea korostan tätä tässä ajassa, tätä, että varsinkin vertaisten kanssa ryhmässä tapahtuva toteutuva mahdollisuus itseilmaisuun. Ja siitä yhdessä sit nauttimiseen ja jotenkin sen variaation esiin tuominen, että et on ihan ok ajatella tuollakin tapaa ja tuolla tapaa, tai on ihan ok tehdä tuollainen tulkinta tai näin, niin se on mun mielestä jotenkin semmoinen, voisi sanoa jossain mielessä jopa ihan tietenkin itseymmärryksen, mutta jollakin tapaa myös semmoinen solidaarisuuden perusta, ja sitähän nyt tässä ajassa erityisesti, jos missä tarvitaan. Ja kun uudet lukutaidot on kaikessa väljyydessä ja jotenkin niin upea alue, että sieltä löytyy varmasti jokaiselle se sopiva tulokulma asiaan. Että ei semmoista silleen kannata ajatella, että pitäisi ottaa jotenkin kaikki haltuun ja nopeasti ja kerralla. Tässä on jo muutaman vuoden, voi olla jo lähes jo kyllä 10 vuoden takaa, en ihan muistanut, mutta yhtäkkiä tuli mieleen, että ai niin, mullahan on yksi semmoinen kuva, millä mä yritin havainnollistaa vähän tätä mun ajattelua, ja itse asiassa tuossa on sitten linkki tuommoiseen artikkeliin, missä se on englanninkielinen, mutta ei minusta kauhean vaikeaselkoinen, niin sitä voi vähän vilasta sillä mielellä, että mikä on se mun viesti just siinä ikään kuin sen balanssihakemisessa, että et kun olin tuossa edellisessä diassa tummentanut sen materiaaliset kokeilut, niin just se, että kun nyt tuntuu vähän olevan semmoista ilmassa, että kaikki pitäisi jotenkin digitoida tai tuottaa niin kuin vaikka, että no, et tosi kiva, että lapsi pelaa muistipeliä tuossa padilla, niin sitten tulee vähän mieleen, että no mikä se niin kuin on nyt se juttu tuossa tai onko se jotenkin kauhean tarkoituksenmukaista tai perusteltua, että tässä on esimerkki tämmöisestä, taitaa tulla tuolta vähän eteläisemmältä pallonpuoliskolta tämä Avale-peli, tai monissa eri kulttuureissa samaa peliä vähän eri versioina tapaa. Ja tuossa nyt kuva valitettavasti vähän huonosti katkee, mutta siinä alemmassa näkee, että se materiaalinen versio tai fyysinen versio tästä pelistä, niin se on tuommoinen vähän niin kuin pitkulainen puupenaali, ja sen avaa, niin siellä on tuommoinen, niin kuin näkee, että on noin saranat, ja sitten on se molemmissa etu- ja takakannessa on uusia kuoppia, ja sinne kylvetään sitten ikään kuin siemeniä. Ja sitten se on aika sellainen logiikkapeli juttuhan tämä on, että sitten sen toisen pitää päästä niin kuin tavallaan sen toisen kylvöjä sitten vähän karsimaan ja kahmimaan niitä siemeniä itselleen. Niin oli tämmöinen hauska hetki, jossa oli 10- ja 11-vuotiaat lapset sitten aikuisen kanssa vertaamassa tämän saman pelin, heille uuden pelin, digitaalista ja tämmöistä analogista versioa, ja sitten siellä tuli tämmöisiä kommentteja, että peli oli aika vaikea, että se ei auennut se logiikka, niin piti katsoa niitä sanallisia ohjeita, mutta eipä niistä saanut selvää, että siinä oli semmoinen pienellä printillä semmoinen monisivuinen tai moneen taitettu semmoinen paperiohje ton puuversion mukana, ja sitten oli helpompi kuin YouTubesta katsoa, jotka oli linkattu sitten
tietokoneversion tai tuon Pädi-appin mukana siihen ohjevideoiksi. Ja sitten iPadilla oli vielä, tai siellä mobiililaitteilla oli, ei sillä ihan sama mikä Pädi tai muu, niin mobiililaitteilla oli myös siinä appissa sitten semmoinen visuaalinen ohjeistus, niin nämä koki, että sen avulla pääsi nopeammin niin kuin kiinni siihen peliin. Mutta sitten kaikki oli sitä mieltä, että oli kivempi pelata ihminen ihmistä vastaan kuin sit konetta vastaan. Paitsi koneellakin siinä voi pelata sitten useampi, mutta että jos ajattelisi, että vaikka lapsi pelaa muistipeliä, niin onhan siinä se etu, että jos ei ole pelikaveria, niin sitten on se kone pelikaverina, mutta silti. Ja niin edelleen, tuossa näette niitä kommentteja, että oppipelistä ehkä sitten enemmän kuitenkin konetta vastaan, kun siellä oli ne kaikki variaatiot käytössä ja tarjolla sillä koneella, mutta sitten oikea peli tuntui hauskeammalta, kun niitä sai hypistellä niitä jyvämäisiä, papumaisia, pieniä vihreitä esineitä ja niin edelleen. Ja hintaa vertailivat siinä ja mukana kuljettamisen praktisia seikkoja. Ja sitten tämä ikään kuin pieni pilottitestiryhmä tuli johtopäätökseen, että molemmilla puolensa ja paikkansa ja ikään kuin tilauksensa. Eli mun viesti olisi, että kannattaa yhdessä pohtia näiden, varsinkin kun mietitään, että miten edistää laadukasta varhaiskasvatusta näiden uusien lukutaitojen kontekstissa ja niiden näkökulmasta, niin ehkä pedagogisesti kannattaa pysähtyä niin kuin miettimään, että mitä sellaista digilaitteella vaikka voi tehdä, mitä ei muuten, miten ne tukee sitä lukutaitoa ja mitä siinä tilanteessa itse asiassa ymmärretään niillä uusilla lukutaidoilla. Ja miten niistä puhutaan, tämäkin on mun mielestä tärkeää. Että se, että jos me kiinnitetään vaikka huomiota siihen omassa arjen työssä käyttämäämme puhetapaa näistä uusista lukutaidoista, mihin mä olen esimerkiksi itse opettajankouluttajana nyt viime vuosina kiinnittänyt tosi paljon huomiota, niin sekin jo viestii ja indikoi, siitä muodostuu jo tietynlainen käsitys niille sitten vastaanottajille. Ja miten me vuorovaikutetaan ylipäätänsä. Että tavallaan lasten osalta voisi kysyä myös, että millaista mallia me annetaan. Ja tosiaan niin mun mielestä yksi ydin kysymys on tässä, että miten tukee jo hyvin pientenkin lasten mahdollisuutta ja sitä yhdenvertaista mahdollisuutta. Ja sitten voisi miettiä niinkin, senkin kannalta, että millaisena koko se laaja tekstimaailma ja kirjo siellä omassa toimintakulttuurissa näyttäytyy. Mä sanoin, että tässä oli tähän yhteen kuvaan liittyvä tarina, niin tässä se kuva on, ja siinä mä kutsuisin kyllä ihan digitaiteeksi. Siinä on pienten ryhmässä tehty, ikään kuin voisi kutsua sattumataiteeksi tai sattumalla syntynyt teos, valokuvateos, koska siellä oli menossa tämmöinen askarteluhetki, jossa oli sitten käytössä läpinäkyvää liimaa, missä oli glitteri, hopeavärisiä glitterihiukkasia, ja sehän oli ihan äärimmäisen kiinnostava materiaali tietysti. Monen mielestä, ja ei siinä kauaakaan mennyt, kun sitä oli sitten jo sipastu ikkunaan. Sitä tilannetta ei nähty, oliko se vahinko vai näin, ja sillä siinä saa merkitystä. Mutta se reaktio olikin aikuiselta se, että ei tullutkaan moitteita ja hätää, että nyt äkkiä pyyhitään se pois, ja kun se tarttuu se liima siihen ikkunaan niin, että se ei enää lähde. Vaan hän kaappasi kameran ja sanoi, että kattokaas, että miltä tämä näyttää, kun otetaankin tästä kuva. Ja siitä otettiin kuva ja sitten sitä kuvaa vähän zoomattiin. Tuossa ei todellakaan enää erota, että siinä olisi ikkunan läpi liima. No tuosta vasemmalta alakulmasta ehkä vähän arvaa, että siellä on taustalla jotain tuommoista puita ja muuta. Liimaklöntistä ikkunassa otetaan kuva ja sitten vähän värisäätelyä hyödyntämällä, niin siitä alkoi tullakin ihan mahtava maisema. Ja lopulta siitä alkoi sitten syntyä jo ihan vaikka millaista mielikuvitusta ja tarinaa, ketä tuolla asuu ja mistä päin maailmaa tuommoinen on. Ja ihan kuvateoksena minusta niin kuin huikean kaunis. Joo, mutta tämmöisiä asioita olisi mulla ollut tänään tässä teille jakoon. Ja minut löytää tuommoisen osoitteen päästä ja vaikka tuolta Twitteristäkin voi huikata välillä terveisiä. Ja nyt lopetan täältä jaon ja olisin.